No niin, tervetuloa kaikille, mä oon Kossu 007 ja nytten pitkästä aikaa jatketaan tätä Resident Evil 7. Sori, mä oon nytten tässä 2 viikkoa varmaan siitä viimeksi mä oon pistänyt, tai milloin mä oon viimeksi pistänyt tämmöisen videon. Mut joo, mä oon vähän tää jäänyt, sori, että pahoittelen siitä. Mut joo, viimeksi mä saatiin tää haulikko, että katsotaan ottaaks tää meitä tässä. Mä en yhtään tiedä mitä mun pitäisi tehdä nytten. Ja mulla on Sara nyt taas mukana täällä sen takia, koska joo. Kiva olla tuo seuraa ja kiva, että niin Sara sentään voi auttaa mua tässä, mitä mä tein tässä pelissä. Because I'm smarter than you. Niin, me saatiin nyt tää haulikko. Mm-hmm. Ja musta tuntuu, että meidän pitäisi jotain etsiä täältä. Mut kun meillä on vaan haulikossa 2 kutia, että mitä me tehdään? Eti lisää. No, joo, mut mitä mä teen niille tyypeille, jotka tulee siitä seinistä? Ammu suoraan päähän. Niin, ai haulikolla vai pistolilla? No haulikolla mieluummin. Niin, mutta kun on 20... No eepä, on pistolilla. Pistolilla headshottiin, niin... Tuleeks niitä nyt, sit niitä tyyppejä? Joo. Oo, miksi ne voi jättää mua rauhaa? Because you're because delicious. I'm happy club alone, if you feel. Ei niitä näy. No ei ne varmaan sitten tuu, ne ei halua tulla liikkeelle. Huh. Kusipä. Mennään tänne. Ja nyt täällä huoneessa ihan saa niinku... Mun TV sammu. Mikä ääni tuo? Se sammuu itestä, tää on tosi ärsyttävä ongelma. Se on varmaan joka päivä kun mä pelaan pleikalla, tää sammuskelee. Aina kun mä avaan sitten niinku... Aloitan pelaamaan. Onks tää sillä joku uusi juttu? Häh? Onks tää sillä joku uusi juttu? Uusi juttu, toi TV sammuu. Niin. On. Niin, tää sammuskelee... No kiva. No, ihan kiva, aina. Mutta joo. Joo, mutta jatketaan. Toi on niin tosi ärsyttävä ongelma. Aina kun mä avaan jonkun peliin, niin se on vähän aika... Treasure photo. Tekisikö mä tälle jotain? Se oli kuva jostain takasta. Tai jotain. Näitä. No, mistä mä näen se edes? The things. Oh no, I hear... Tää. On tuosta. Eikö se ole takka? Oh. Okei. Okay. Joo. Mut mennään tänne... Mikä, onks tää kaapissa jotain? Tommosii... Säkin pitää tsekkailla. Ja mulle sanotte, että luuttaa huoneet paremmin. Mä yritän parhaani. Mut musta niinku tuntuu, että mä en... Koska mulla on kaamari kiire. Me tarvittais... Tommonen käärmeavain. What to do? Ja sit tässä olisi tämmönen. Mut mulla ei oo tilaa vaan nyt ottaa noita. Voinko mä kadottaa jonkun asian täältä? Esim. Combine. Ei. Mitäs mä vaan... Joo, en mä... Voinko mä vaan heittää tän pois? Heitetään nyt tuo pois. Me voidaan ottaa näitä. Ja me voidaan vaikka käyttää nää. Noniin, nyt me nähdään taas hetken. Jes, me löyttiin haulikonkuteja. Monta haulikonkuteja meillä nyt on? Meillä on 4 haulikonkutia. Ei oo mikään paras määrä, mutta muistan nyt nää napit. Mä en vähän oo hukassa. Mut on se yksi huone täällä. Sarah, are you with me? Mhm. Mm-hmm. Niin täällä on se yksi huone, missä niinku... kun mä menen sinne yleensä, niin sit se mut joukko pahoinpidellä. Se on tuo huone tossa oikealla. Okei. Okay. Muista tää. Tän huoneen. En. Nää on tää. Joo. Nyt. Paska. Älkää Please. Paskareissu. Fuck. Pitää osua päähän. Joo. Kuoleks heti? No sulla on haulikko kädessä, niin joo. Okei, sieltä tulee muita. Mutta mitä mä teen täällä? Mä en tiedä. Täältä tulee niin paljon tyyppejä. Ei, toi ei osunut mukaan päähän. Mutta sä avaat tuo ovi. Mhm. Oma lataan. No! Oh. Mulla on yksi koti enää. No, mä kuolin. Mitä mä teen tuolla huoneessa? Mä en tiedä. Fuck. Se on retorinen kysymys periaatteessa. Mä nyt ihan sulta silleen kysyn. No katsoit mun silmiä kysyit. No kun kamera on tossa. Ah. Mitä sä mietit? Dames. Mut oikeesti niinku... Tossa on joku ovi mikä mun pitää avata. Mm. Mut noit tulee aika paljon. Niin...
Mennään sakeen nää haalikonkudit nopeen. Nyt mä toivat niitä. Äsken kun mä tulin tähän, niin tästä ei tullut ketään vastaan. Aina kun mä menin tonne huoneeseen, niitä tuli vastaan. Mut miten... Tai sitten tää huone vielä. Niinku, mitä mä täällä teen? Jotain chemical flu... Niin... Pitääks täällä tehdä jotain? Muistatko yhtään? Fuck you. Mä en muista, että nois tais olla joku semmonen tietty... Hei, mä en halua... Koodi. Tai sitten joku juttu, millä niinku voi avata. Joo, mä yritän tappaa tän pistolla. Pistoli, mä... Noni. Sitten löytyy ruutia. Niin, koodi. Mun mielestä. Joo, no se luki jossain tässä paperilla, tässä. Aa, no ne. Niin, you know how to open the door, don't you? Just remember 3 A's and a handprint. Mm. 3 A's and a handprint. Niin, the fuck does that... Laitapa se lukku kiinni. Oota. Joo. Minä kautta, magic juice. Joo, just tolleen vähän tämmöstä. No niin, laita se kiinni. Noin. Ja kato, meidän järjestyksestä sieltä. Noin. Travis. Joo, sitten. Lara. Joo, sitten. Craig. Has got it. Handprint. Yeah. Mene vielä. William. Joo, sitten. Sean. Mm. Ja... Ei mitään. Tamara. Toi, ja sitten se käsi. Onko? Sara! Mä en oo häkaavimmin pelle, kun katsoo tätä videoa. Sara, mä näytin sulle tän viimeks, mut sä... Olit vaan puhelimella, Sara, mä... Miten se... Se on mutantti! Mitä mä hyödyn tästä? Kato sinne sisälle. Tässä on sinne. Oh, nyt mä pääsen sinne... Vitsi, mä oon hyvä! Joo, mutta mulla olisi yhden haalikon kudi. Ei se haittaa. Eikä... Niin, mutta mun pitäisi päästä sinne... yhteen huoneeseen. Tai niinku mun pitäis mun mielestä mennä tonne. Tonne sinne. Kaameeseen niin. Paikkaan. No mene sinne. Oota. Avataan tää ovi. Joo, vois käydä tallentamassa joskus näitten välissä, kun mä pyörän. Kannattaa. Sure. Mutta laitetaan tänne vaikka... ruutia. Ja sitten tuo kuva. Skorpionin avain. Ei me varmaan niinku muuta viitata jätteistä. Nyt tallennetaan tähän näin. Niin sitten tota... Kuinka pitkä se meni sitten tähän? Kui? Kysy vaan. No, ois ihan... Nyt ois... No ehkä vielä jonkun aikaa, kui? Onks sä tylsä? No... I'm bored. No Sara, sä saat joskus tästä palkkaa, jos sä haluat. Häh? Onks sulla se kartta? No sä voit mennä tonne. Minne? Tonne. Se niin. Dissection room, kun sä saat sinne se avaimen, eli vaan suoraan. Ei, mun pitää mennä tonne huoneen. Niin tänne. Niin, se on se huone. Mut mulla on nyt mulla on avain siihen oveen, mutta ne tulee ja joukko gangbang. Et mitä mä teen? Et mulla on haulikossa... Mä käyn hakemaan ne haulikon kudit vielä. Joo. Millä mun kannattaisi ampua eka? Pistoolilla. Okei. Okay. Saitaa tulla mun selkäänkin yksemään. Sitten saa kerran, kun sä heiluttaa sen päätä. That's the purpose. Joo, siinä on se yksi. Sui kauhet. Joo. Tapetaan täältä huoneesta nää yhdet. Mut ku, joo, mulla loppuu pistolin kudit jo. Damn. Oh, what the fuck? Mitä? Siis... Ei. Mene pois. Mitä ampu tää haulikon? Okei, mulla on 2 kutia. Me saatiin nää nyt tapettua. Joo. Bitches. Ja nytten... Tossa on 1. Mut mulla loppuu kudit kohta. Siihen meni 2. Mulla loppuu kudit. Sä nyt tässä kuteen. No, ei oo. Se ei kuollu! Fuck. Mene estä. Juokse. Mulla on vaan veitsi enää, millä mä voin tappaa näitä. Monta näitä on? How many? Ja mun pitäis hiilaa, mut kun mä en osaa. Mitä tässä on? Sä nyt se on. Shotgun shells. Ei, et. Nouse ylös. Yes. Nouse ylös. Mä myös aloittaa mun haulikko. Mene sinäkin eestä. Mene. Okei, äkkiä. Haulikko. Ja väärä nappi. Lataa haulikko. Eiks niitä oo 2 enää, Sara? Sanoit niitä on 2 enää. Joo. Noniin, come here, bitches. Tää pitää osua. Oi, hyvä osuma. Oh. Oi, perkele. Ei, älä kuole.
Ei, älä sano, että mä missäs jos mun kudit, tai tuolla se mun kudito. Ei, vähän veitsee. Okei, mulla ei enää haulikon kuteja, kun mä tuulasin tuon äsken, kun mä tyhmänä. Nyt kuole. Oh, on mitä hiilaa, mut kun mä en osaa. Mun pitäis vaihdella jotenkin näitä. Oh fuck. Mut kun mä en osaa tehdä tätä hiilaa syttyä, mun pitää yhdistää jotenkin nuo. No, mä kuolin, fuck. Mä tiedän nyt mitä pitää tehdä onneksi. Hyvä. Pitää tappaa ne yhdet. Venätä, että se yksi tulee mun seinästä. Tai tosta seinästä. Ja sitten tappaa tää eka. Että kun nää heiluttaa niitten päitä, mä en osu. Oh fuck, mulla on 4 kutia ja näet oikein tuli. Joo, tää meni pieleen. Oikeesti mulla menee motiteihin. Te ootte niin rasittavia. Mä nyt huijon teitä. Et pure mua nyt taas. Se yksi kuoli puukosta jo. Nyt sinä kuolet vielä mun puukosta. No niin. Nytten tässä yksi herb vielä. Voisin ottaa tän ja sitten yhdistää se tän kaa ja vetää tää huonempi hiilasytty nytte. No niin, nyt vedetään tää, niin meillä on täydet healthit. Meillä on 3 kutia halukossa, me voidaan ottaa se 5. No niin. Nytten äkkiä mennään sisään. Ammutaan tuo bitch. Ha. Sit ammutaan tuo bitch. Oho, ja tuo. Vieläkö niitä on? Niitä on vielä. Tai se on toi, on mitä lataa. Okei, nyt pitää osua. Ei osunut, fuck. Fast as fuck boy. Miten noi ei osu noi hauli? Niinku, mulla on 2 kotiin pistolis. Okei, mutta taas puukilla huitoon nää tyypit. Et syö mua! Oikeesti mulla menee motiteihin. Mä vaan seisoo tuossa portsareena, perkele tenkaa. Se toinen kuoli. Käydyttää. Use item! Noniin, mä käytin tuon toisenkin hiilaksi ihan varmaan, mulla on nyt perkele hiilejä tähän tyyppiin ja heti menee HP, kun tää saakli alkaa lyömään mua. Se syömään mua, en mä tiedä mitä tää... Tule ylös! Ei, mä panen ympyrään, mä tiedän miksi mä yritin mennä kyykkyyn. Sara, miksei tää yksi kuole? En minä tiedä. Oi, älä nyt oikeesti, et, oikeesti, kuole! Oikeesti mulla menee moti. Kun ne haulikon kudit yks, ne ei vitsi oikeesti osu mukamas. Ja sitten nää yhdet kuolee puukosta nopeammin, tää yks päättää vielä olla hengissä. Come on! Noni, nytten taas mennään. Mutta se yksi tulee mun selän takaa, voisiko se spawnaa? Mutta eikö se spawnaa vasta kun mä menen tähän? Noni, mä peruutan tänne. Mä olen hyvä taktiikko jotenkaan. Mutta mä en oo hyvä ampua. Et suutu mulle kun mä ammun sua naamaan. Sä oot niin lovi, mun pitää ladata pistol, mun 4 kutia. Jos nää kaikki kudit osuu, niin se olisi hyvä. Yksi kuti osuu. Oikeesti mulla menee hermot suuhun. Oikeesti. Mulla menee hermot suuhun. Kato, toi kuoli noin nopee tuolla saakelin puukolla. Noni. No on eri vahvuuksia näköjään ne kaikki. En mä tiedä mitä siellä saakelin tuolla seuraavassa huoneessa niille syötetään. No niin, yhdistä. Kill. Eikä nytten otetaan tää. Combine it noin. Ja sitten me otetaan tämän assukkaan, nonne, tai no, käteen. Sama asia. Nytten! Mä haluan osua tällä haulikolla. Se yksi on heti tässä silleen morottamassa, että terve! Se kuoli heti. Tervetuloa. Nyt mä vaan venaan, että ne muutkin tulee. Tai kun ne on vaan kämppereitä, jotka venaa mua. Jee. Yeah. Ladataan nyt jo. Niin me saadaan... ihan rauhassa. Nonee! Se hyvin se vetää. Tuu tänne. Come here, bitch. Kuoletko, kiitos. Vieläkö näitä on, Sara? Onks näitä vielä? Kuulitsä mitä? En. No ei sit varmaan. No aika sneaky motherfucker jo. No eikö niin tosiaan, niistä ei hirveesti lähde ääntä.
Kyllä se mun limajutun kuulee, kun ne liikkuu vähän, kun ne spawnaa, mutta... Okei, nytten! Me saadaan tää varmaan auki. No. Mietin vaan, mulle tuli siinä yksi kohta vielä, että siinä saattaa ehkä olla joku siinä takana, mutta... Älä sano, että se mies. Ei. Yrkkimörkki ehkä, mä en oo varma. Epärähdytys. Ei, mutta tuossa seinässä on joku! No se on kuollut. Niin, mutta kuka se? No kuka kohan? Oh, no mä haluaisin tässä nopea lähettä vielä haulikon kuteen. Tätä tallennuspaikkaa. Mä nopea vielä nää jutut nytte. Täällä kaapissa on jotain haulikon kuteja. Oikein viis! Oho! On. Onko lauantai, kun on karkkipäivä? Mä löysin... Oh no! Et vie mun koiran päätä. Non. Oikeesti sä oot ihan ärsyttävä tyyppi. Älä huomaa mua, kiitos. Ei, et mene tonne saunaan. Ei, toivon, että se ei sauna. Tänne mä toivon, että saunat on miellyttäviä. Oikeesti, toi tyyppi pilaa mun päivän. Come on, man. No. Mulla on nytte haulikon kuteja. Minä mä voin täräyttää sitä naamaa, mutta se on kuolematon herra. Kuolematon. Ja lataus, hehe. Jos päätätte kaupupelejä näet ja huomaatte lataus tota ruudun, niin ne ei oo kovin kivoja. Mulla on 8 kutia haulikossa. No. Se lopetti. Anna, no aloita uusi. Kausa. 3 minuuttia. 3:25. Ehkä, no mä menen nopea haastaan nää. Ootko varma? No, edetään ihan pieni matka vaan. Se on lukossa. Okei, kiva kun suli, joku sulki oven mun puolesta. Minne se Heebu meni? Jossain täällä, älä sanoa, että se roikkuu jossain noista säkeistä. What this? Joku ainakin roikkuu sieltä säkeistä. No niin, jes mä saan sen. Arvasin. Oh shit! Sä oot taas täällä. Onks tää boss fight? On. Miksi mä voin liikkua? Miksi mun tyyppi on noin läski? Okei, mitäs mä ammun sua haulikolla monta kertaa päähän? I'm gonna do shit. Joo, kutittaaks toi vaan? Oi oh, joo! Mitä nää tekee? Ei. Vois mä potkis sua niin... Joo. Mist me? Mennä. Vähän missä sen ton kyllä. Kuinka paljon sä otat hittiä? Okei, nyt. Oh. Wow. Ja mun pitää... Saakeli mikä fi... Mä en kuulu pahoista finneistä, mut Jesus. joo. Hello. Oh no. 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 Joo. Mä kaosin kameralla kuvausaikaa. Nyt on mennyt 1:40. Okei. Okay. No vielä tässä ehtii 1, vähän fightaa. Kivat sakset, älä blokkaa niillä, kiitos. Kuole. Mulla on yks... Oh, you only get one shot, do not miss a chance to blow it up. Hetkinen, mä nopea. Et leikkaa näitä... Sanoin, se oli mun kaveri. 2 minuuttia. Joo. Hah, kari. Noni. Mulla ei taas haulikon kuteja. Pitää ne äkkiä ottaa. Moottori saa käteen. Bitch! Ave mar... Au. Ave mar... Noni, perkele. Tää on Star Wars! Oh. Tuu tänne. Oh fuck. Mitäs mä teen näin? Nyt pro tactics. Tuu tänne, come here bitch. Jaa... Okei, toi... Voiko tää onnistua? Come on! Noni. Oli. Yes! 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 Bitch! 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 Sun... Oli. Mä olen 3 minuuttia. Joo, ei kiinnosta jos Facebook lopettaa kuvaamisen, mä en poraan tätä yhtä. Au, et. Tuo on todella epäkohtelista. Mä...
Noni. Ja ji. Ja sitten uudestaan vaan. Oh fuck. Voitko lopettaa? Ja... Oo! Oh! Se on fast as fuck boy. Tuva, se sakset menee ihan paskas. Voit ottaa hittiä nyt tästä. Mä nyt poraan sua vähän. Oo, oh, väistä! Oo. Oh. Potku! Ei. Mä... Oh! Stay down! Stay down! Stay the fuck down! Okei, mä en tiedä yhtään mitä tässä tappelussa tapahtuu, koska tää... Mä oon aika... Tää tuntuu vähän liian helpolta. Ah, okei, okay, joo, meni sit sanomaan. Joo, meikä vetää tämmösen nopee. Joo. Tuu tänne. Come here, bitch. Ha. Okei, mun moottori sai toimi. Oh, fuck. Potku. Ha! Oli. Kuole. Kuole. Kuinka paljon sun pitää tehdä damagee? Oikeesti joo, mä tiedän, että sä oot suuttunut mulle. Oh, fuck. No. Potku. Oh, fuck. Mun moottori saa starttaa. Oh. No, mä oon aika lomi. Onks mä enempää noita... Vena. Fuck. Are you fucking kidding me? Mulla menee moti tähän. Joo, mut mä nyt lopetan tän videon tähän näin, että ensi kerralla sitten fightataan tätä tyyppiä sitten. Ja toivottavasti saadaan tää veettyä, että ihan kiva jatkaa tätä näin. Sori, kun tää facecam, mä vituttaa tää facecam-systeemi, mitä mulla nyt on, mutta pahoittelen siitä. Okei, joo, mutta jos tykkäsit, niin tykätkää, tilatkaa kanavaa, saan tähän lisäämään, kun on sun on seiska. Moro.